Ja miten voi palvella? Joo, kenkiä. Tämä on kenkäkauppa. Minkä tyyppistä kenkää olitte ajatelleet? Miesten kävelykenkää. Ja minkähän väristä? Ruskeita. Ja entäs kiinnitys? Pannaanko nauhakenkää vai mokkasiinia vai tarrakiinnityksellä? Tarra olisi. Tulkaapa tänne. Täällä on meillä ruskeiden kenkien hyvä valikoima. Mikä olisi teidän kokonne? 40. Haluaisitte koko kokeilla? Ei tarvitse. Tässä on hyvät. Näähän on just sopivat. Nää on ruskeat. Ja näissä on tarkiin. Saisko näihin lämpöpohjallisia? Mennäänkö kassalle päin? No niin, miesten kenkä, ruskee, 4-1, tarranauha ja lämpöpohjallisia. Hei, älä viitti räpläistä, mä kuulen kaiket päivät tota. Sitä paitsi toi kuluu toi tarranauha. Räplää kotona sitten. Ja se on 195 markkaa. Kiitos. Pannaan pyöreät 200. Kiitos. Haluatko sä muovipussiin? Voisiko saada pahvilaan? Ai,